Joo, pakkaslauvantai vihdoinkin täällä etelässä. Ehkä voisi niinkin sanoa, että parta alkaa jäätymään pikkuhiljaa. Joo, töitä. Viikonlopputöitä. Jotkut työt on vaan pakko tehdä viikonloppuna, niinhän se menee. Tämä vapaapäivät vähän vaihtelee. Tai siis työviikkojen pituudethan vähän vaihtelee. Kyllä väsyttää. Ei meinannut eilen illalla pysyä millään silmät auki. Oli kyllä semmonen yhtäkkiä jämähti illalla. Semmonen fiilis, että pakko mennä nukkumaan. Ei voi kerta kaikkiaan, ei voi jakso. On jotenkin niin... Välillä niin jumissa, että sitten ei voi jakso. Ei voi jakso. Se menee. Vähän heräillä. Jouluradiokin on näköjään radiosta jäänyt päälle. Nyt tästä jouluradioa voi vissiin läpi vuodenkin kuunnella. Mutta en mä tiedä, senhän voi aloittaa nyt vielä, kun ensi viikko menee, niin sitä voi mun mielestä aloittaa. Siinähän tulee sitä joulupiilistä. Että... Nyt se kyllä löi pakkasen puolelle, nytkin on -2. En mä tiedä, kuinka pitkään näitä jatkuu, jatkuuko näitä pakkasia nyt sitten. Tämäkin on -2, että onhan tässä nyt jonkun verran. Pakkasta havaittavissa. Joo. Täytyy nyt yrittää tää viikonloppu jotenkin. Yrittää vähän enemmän lepäillä kuin normisti. Ne viikot on kyllä niin työnnetty. Työnnetty täyteen toimintaa, että kyllä siinä niinku saa. En tiedä vaan, mun mielestä se on jotenkin vaan nyt tuntu taas tuli. Ihan niinku olisi törmännyt seinää yhtäkkiä niinku. Onhan se tietysti, kun paljon tekemistä on, koko aika on kaiken näköistä hommaa. Niin kotihommaa ja harrastukset ja muut. Voisi sanoa, että kiire arkeahan se on. Ja toisaalta eihän tässä nyt enää mitään 20-vuotiaita olla. Että, mutta kyllä nyt yritetään. Eikä noin nyt kovin yleisiä onneksi ole, ettei mun kovin useasti tommosia tilanteita tuo, että mä olisin ihan seis. Päikkärit vois tietysti olla. Et vois edes ruoan jälkeen, niin silleen, että ottais aina pienet levot. Tää pitäisi piristää, kun on vähän on sen tää pakkasta, -3 on nyt. Ja vähän on sellaista talven tuntua, vaikka nyt ei. On vähän valkosta sumutinpullospreita, on tuo nurmikoilla ja muuta. Ja sit tietysti, kun on paljon vettä satanut, niin näähän on jäisiä nämä jotkut kohdat varmaan niin tiestäkin, että niissä on vesilätäköitä ollut, niin siinä on varmaan jotain jäähilettä heittää kehiin. Että... Eihän siinä sen kuulee.
aika kiva selkeä keli. Dronellakin voisi lentää. Täytyy katsoa nyt, jos se olisi joku... joku paikka. Niin... Tässä samalla, jos olisi joku, niin voisi sitä vähän lennättää tietysti. Vähän voisi lennättää tuohon vielä. Mökillä taas tos viikon päästä, niin paljon siellä olisi sitä pakkasta ja lunta, että vaikuttaako se. En mä tiedä, katsotaan nyt, miten nyt se näkee vähän, miten toi ensi viikko lähtee sitten käyntiin. Että. Mut ulkoharrastuksia ei oikein nyt pysty. No jotain pystyy kyllä tekemään joo, se lätkä tietysti olisi. Nythän ne jäädyttää taas varmaan ulkokaukalo ihan täynnä, mutta täytyy nyt katsoa. Olisihan tuossa hudista ja... korista ja... Ne nyt on periaatteessa ainoat, mitkä menee tuossa ulkona nyt, ettei tässä oikein voi. Muuta pihalla vetääkään, että kun tuo alkaa olla tuota pakkasta, sitten kun ei ole... On niinku se alkaa olla vähän tuota jäätä tossa, niin ei sitä oikein uskalla sit. Jos ei löydä semmosia sisäpaikkoja, mitkä olisi vähän suvaajassa kuin parkkihalli, mutta ei niinkään uskalla oikein mennä enää. Nuoruudessa niihin pystyi vielä menemään, mutta ei niihin enää kyllä uskalla mennä. Joskus niihin uskalsi mennä, mutta en mä enää kyllä uskalla mennä niihin heilumaan mitään. Se on kumminkin, kun ei niissä oikein, nekin on semmosia paikkoja, että ne on tarkoitettu parkkihallit autoille ja muu, ellei ole sit semmoista ihan tyhjää. Mut sit siitä lähtee kauhea meteli kumminkin. Se voi häiritä ihmisiä. Sen takia niissä ei oikein hyvä vetää mitään. Pitää pysyä noissasi niille suunnatuilla paikoilla. Nyt alkaa olla ikääkin on niin paljon, että kyllä se melkein riittää sitten talvikaudella, kun käy kavereiden kanssa sen verran. Pystyy käymään, että eihän tietysti aina töiltään pääse, mutta ne hetket kun pääsee, niin... Ja nythän mä veikkaan, että tää loppuvuosi nyt on varmaan... sellaista, että kyllä nyt silleen ei oo niin... Ei ole niin tarkkaa aina se aika, että pystyy vähän valita sitä, että kun on liukuva työaika, niin voi vähän katsoa, että saisi sopimaan. Ei se nyt paljon tota niin vielä aikaa toi. Tuntia viikosta, kun toi vielä toi skeittaushomma tällä nyt, ja eikä se talvikaudellahan se on vaan toi. Enhän mä sitten, kun se kevät tulee taas, niin enhän mä sitten sisällä hallissa, sehän on ihan turhaa. Sitten on noi ulkopaikat.
Tää nyt on lähinnä, että pystyis hakemaan vähän tuota tuntumaa takas. Se on jotenkin niin kadoksissa toi tuntuma. Jotain pientä pystyy jo tekemään, mutta kyllä sitä saa kitkeä. Kitkeä, että pääsee siihen perushommaan edes. Siinä on muutamia hommia temppujen osalta, mitkä pitää nyt saada vielä balanssiin. Sitten siitä voi, kun mä saan ne kohilleen, niin sittenhän voi niinku ajatella jotain ranin tynkääkin, että kun mä saan ne muutamat hommat kohilleen. Mutta muuten se tuntuu ihan hyvältä ja suojillahan mä vedän, että en mä kyllä enää ilman suojia vetäiskään. Kyllä mä hallissa ainakin käytän niitä suojia. Kyllä se jotenkin, vaikka mä en semmosia lippuja ole vielä vetänytkään, missä ne suojat olisi ollut semmoisessa asemassa, mutta kyllä se nyt kumminkin luo vähän sellaista turvaa, kun pitää niitä suojia. Että eihän kaikki niitä pidä, mutta eikä ne siinä jotenkin, ei siinä haittaakaan, että kyllä ne hyvin pysyy. Mä oon tietysti tottunut lätkääkin, kun ennen pelas maalissa, niin eihän siihen ne suojatkin, niin eihän niin ihan tottu helposti. Sitten tietysti pihalla välillä, kun pelattiin Broidin kaakin ja muuta, niin en mä silloin käyttänyt pientä osaa vaan niistä suojista. Ne välttämättömät. Saa vähän liimattua. Liimattua kiekkoa ja sai kilvellä sylkästyä vähän sivuun niitä, mitä sai kiinni. Ja maski oli välillä, mutta siinä ne melkein olikin. Ja mailla kädessä, että kun maalissa oli, niin ei niillä varusteilla mentiin. Ei siinä sen kummosempaa ollut. Joo. Ei tässä sen kummallisempaa. Tää vuosi nyt lusitaan ensin tästä loppuun ja sit katsotaan. Homma menee eteenpäin. Saa nähdä nyt toteutuuko toi lumilautahomma. Mä en kyllä nyt oikein siihen, mikä mä viitti kyllä yhden kerran takia. Siihen lumilautaan silleen panostaa, että kyllä mulla oli mielessä jo, että mä hommaan ne kamat. Lumilautailukamat, että kyllä mä sit pysyn ihan muissa hommissa ton joululoman osalta, et en mä keskity sitten siihen. Suksiahan mä en oo ikinä kokeillut, mut sukset on kyllä semmonen, että mä en. Kyllä mä siis oon suksilla, normisuksilla hiihtänyt ja laskenut normisuksilla mäkeä, mutta ei mä oon jotenkin ne laskettelut monotahdistaa. No niin jäykät, ettei jalka. Se on siinä laskettelussa jo hyvä. Se, jotenkin se, mutta ei niinku missään muussa, jossain motocrossissa muissa se ei haittaa, mutta tuo laskettelu on vähän semmonen, että siinä mä en oikein. Siinä se ei oikein toimi toi mun osalta toi homma, että mä en oikein. Tuossa ollaan työpaikalla. Täytyy käydä yksi työhomma hoitamassa tuossa. Ja joo. Täytyy levätä. Tänään täytyy kyllä
täytyy levätä ja yrittää sitten jos saas pelattuukin, kun se on, toi pelaaminen on vähän heikoilla kantimilla ollut. Kyllä mä tykkään pelata, mutta kun ei ollut vaan aikaa siihen. Ei vaan riittänyt se aika. Tää nyt täytyy katsoa ihan miten tää talvikin menee tästä. Että tietysti jos tänne ei mitään lunta enempää tuu, niin jatkaa noita kaikkia. Harrastehommia. Riippuu ihan siitä, että tuleeko lunta. Se joku kävelyhommakin, niin ei sitä oikein jos toi lunta tulee paljon semmoiselle väylille ja sit niille ei saa mennä kuin suksilla siellä. Niin enhän mä sitten, eikä toi muuten oikein, nyt toi skeittaus on semmonen. Se on niinku ihan hyvä ja siinähän mä saan sen mitä tarviikin. Ei se niinku, et saa vähän sitä liikuntaa, et ei siinä niinku, ei siinä muuten mitään, et ei tässä niinku mä oon aikaisemmin sanonut, et niin ei se laihtuminen niin ei oo ajankohtaista, et siinähän on vaan se saa vähän liikuntaa, et ei siinä oo mitään muuta semmoista intressiä, et saa vähän liikkua vaan, et ei siinä mitään muuta oo. Muutenhan sillä ei ole mitään merkitystä. Se on vähän liikkua vaan. Liikkua vaan vähän sen. Täytyy noin työreleet heittää tässä niskaan. Se on vähän avautunut oven, niin mä saan vähän raitista ilmaakin tässä. Tulee vähän viileätä tuolta. Niin. Joo, ei tässä muuten. Muuten mitään sen kummallisempaa on, että ihan kivasti. Kivasti muuten. No toihan olis hyvä nyt, mä voisin vähän harjoitella, niin jos saas tota niin sitten mökille sen oman rampin ja muuta, niin sehän olisi melkein parasta sitten. Siihen vähän tässä niinku tähdätä, että saas sen oman rampin ja muuta, saas sen sinne sitten, niin se olisi mukavaa. Sen takiahan mä hain nyt vähän tuota tuntumaa. Mä voisin sit mökillä. Mökillä kumminkin mä pystyisin viikonlopustakin aina käyttämään siihen aikaa sitten. Vähän skeitata ja muuta. Se olisi ihan mukavaa. Mukavaa puuhaa siinä tehdä. Niin. Skeittausta ja muuta. Niin. Ei muuta kuin mä alan nyt painaa tätä videoa tässä nippuun. Mulla oli tossa vähän siivoamista ja muuta tässä samalla.
Ja kaikki turhat kamat. Turhat kamat, roskat roskia ja sitten pyyhin vähän tota ikkunaa ja muuta. En muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille. Vähän jäästä näyttää oleva. Lätäköt on jäätynyt, kyllä toi -3 tekee tehtävänsä. Oikein hyvää viikonloppua kaikille, vaan muistakaa tilata kanavaa. Palataan seuraavan videon parissa. Näihin kuvia tunnelle.